Kauan tää kuivu? Joku 4,5 viikkoa kuulemma. Tää vaan Volvo. Otas tosta yks tommonen paffi siihen. Pahvi! Olikohan Krisse tyytyväinen, kun mä vähän läpin näin? Ei. Mitä se sanoi? Voi vittu! Parempi kuin mä just tolleen. Noniin. Ei siitä lähde kyllä mitään. Vähän lähde. No ei lähde muita. Mä nyt lähinnä ajattelin, että semmonen irto. Lähteekö mitä? Sitten ne on seuraavassa konepelissä. Anna olla nyt. Mähän voin laittaa nämä mun löytölasit, että näkee edes tuolla toisella silmällä hyvin. Noniin, pikkupurkki. Oispa vittu noin paljon dänkkiä. Onks nää pikkumukit muka loppu? Onhan ne ollut vittu monta viikkoa jo tyhjänä. Joo, niin varmaan kun ei kukaan hae niitä. Miksi tätä voi vetää helpommin kuin työntää? Työntää se takkuun. Tuus nyt opettele tähän, niin tässä ei tarvi joka kerta olla jonkun muun mukana. Tätä pitäisi nyt käydä hakemaan lisää. Noniin, laske impi auki siitä. Vittu, onks pakko, jos ei jaksa? Oh. Onks tää nyt varmasti sit sama? Ei. Uppista. No joo, hei, come on. Käännä silleen sivuttain. Käännä sitä vähän silleen sivuttain. Ei kun käännä sitä vähän sivuttain, niin se saa vähän ilmaa sinne. Noniin. Anna mennä nyt. Ei onnistu sun, kaada suoraan vaan. Kaada suoraan, et saa sitä laitettua tolle. Ei, kun kaada suoraan sinne vaan. Tee tälle ja vittu tee silleen, yrittääkö No, nyt saatana päättää. Joo, tulee korvaus ilmaa vittu. Vittu et tulee, saatana. Hehe. Vittu te ootte perseestä. Tää menee tourette osastolle kyllä taas. Tää menee ja vittu tää paskaa osastolle. Tässä joutuu tekemään vähän tämmösiä ei niin miellyttäviäkin hommia. Kato, jos sä vähän nostat sitä kuppia, niin se saa myös se pikkupurkki korvaa. Tää on sulle ihan hyvä pikku habatreeni. No ei tässä kyllä treenata yhtään mitään muuta kuin alaselkää. Ja vatsalihaksia. Ei tää vatsoihin ota. Ja reidet. Selkää tää ottaa. No niin se on nyt hyvä, jos se kusee nyt tonne alas jo. Anna olla jo. Kaikkea sitä ihminen suostuu saa. Tosta sit toi keskirivi 3 vasemmalta. Ei, kun se vasen. Jos se on keskirivi 3, niin se on vittu mut siinä on toka paikka on tyhjänä. Ja mun pitää muuten pestä. Eikä silloin väliin ole se paikka tyhjä, mutta jos on 3 paikka, tänne niin siinä on se 3 sieltä. paikkaa eikä 3 ruisku. Sitten se olisi 3 ruisku. Ja tyhjennä sieltä ne tinnerit pois. Venä, joku sanoi nyt jotain. 3 vasemmalta. Niin 3 ruisku vasemmalta se sanoi. Niin. 3 ruisku. Ei kun mä sanoin, että 3 vasemmalta. Niin joo. No kato sit videolta, muistat sit kattoo. Älykästä toimintaa taas jälleen kerran. Noniin, siihenhän ne piti sit laittaa. Oho, eikö pitänyt painaa liipasin? Tää on kyllä vähän kuin sun kanssa tästä touhuun. Älä maalaa ihan kokonaan. Eikö nyt pitää vittu harjaa? Lopeta. Miksi sä harjaat sitä? Ihan turhaa hommaa. Näin ne on ne YouTuben pojat tehnyt. Mä en ymmärrä tästä vittu mitään. Kato, et sä pohjaa siitä saa kuitenkaan ihan mustaksi. Mitä pohjaa? No mistä nää karvat Ei, mut jos se näyttää tältä, niin näyttää jo paljon paremmalta kuin toi. Haiseekohan tää väri noista kauan? Koska tästä haisee ihan vitun pahalle. Ei tää kyllä haise yhtään. No ei siinä tarvi. Ei. Ei haise. Ei. Mitä
sä nyt touhuu, Tapina, siinä? Lopeta nyt se tourette touhu taas. Ota kummalla puolella tuolla. Hyvä jo. Hei, se on ihan musta se, niin älä me pyyhki mun hiuksia, tai mä maalaan sua täällä. No niin, lopeta jo, anna mä vähän. Mä en kyllä harjaisi tommosella karkealla. Ota hanska käteen ja pyyhi tälleen vaan sitä. Näet sä? Nythän se pitäisi antaa kuivua, että me tiedetään tuleeko siitä semmonen koppura. Niin, mut nyt sulla on hanska, anna mennä. Me hakee se hanska nyt itelle. Mun lähtee tätä valkosta nyt näistä sen verran. Ei tätä tarvi mitään harjata. Tää on ihan turhaa hommaa. Mikä? Tää on ihan turhaa. Idea? Mikä idea? En mä tiedä. Et ymmärrä yhtään. Et ne karvat menee tästä asennosta tänne ja sit sä saat muualle sitä väriä. Mä olin karva. Se karva on näin ja sit se on näin ja sit tohon maaliin ja sit se on No noin ja niin, sit... karva, tee nyt jotain sille. Tää uuni ei voi olla koko yötä päällä tässä. No niin, me hakee seuraava ja viettää. No ei haise pahalle. Ei haise pahalle. Sä lyöt tän nyt ihan läskiksi, kun me hakee nyt seuraava jo ja vie se tonne kuivumaan. Eiks pitänyt olla testikappale? No mitä Kato, me miltä se näyttää nyt ilman. Niin, Tää kun on... sä hankasit sen tommoseksi ihan pilalle. Mähän sanoin, että silleen tällään ihan nätisti Tälleen vaan. vittu ihan nätisti. Kato. No harjaa mun puolesta vaikka hammas harjaa sitä. No toi harjailee sitä jollain tosta. Luulee varmaan, että toi on joku hevonen. Tää haisee ihan siltä vitun koiralta, mikä Se siinä on autossa ihan elää. hyvä. No niin. Kyllä se häipyy kuule se haju siitä. Nuuhkaset tosta. Ihan semmonen uitettu koira plus se väri siinä vittu. Mene nyt No hakee. sä et ees haista, että sun auto haisee ihan Tää se perseelle. ihan tonselle 96 Volvolla. Mitä mä nyt haen? Mattoja tähän lisää. No mitä jos se nyt kovettuu ja menee pilalle? No sit sä harjaat sen auki. Noniin. Pikkumyy tuli sieltä. Hyi vittu toi. Koira vittu. Mä luulen, ettei se vielä hyödytä mitään se sun harjaaminen. Sit kun se alkaa vähän niinku kuivettua. Nythän se on ihan tuommoista märkää. Se on just hyvä, mä luulen. Pitääks tänne jo? Tää on kontin lattia. Ei tarvii, tää on kontin lattia. Kato, kun siellä on ollut joku koira jo. Aa! Pitäisikö se vetää vielä vähän täältä tonne päin? Pitäis. Koska jos ne karvat on niinku näin päin, niin sitten kääntyy näin päin. No niin, varo nyt. Mä Uga, uga, buga. Uga, uga. No niin, nyt tonne. Kauan kuivu. Out. Miksi out? No sit seuraava. Sit kun se vähän alkaa kuivua, niin Mitä me nyt tehdään, jos se kovettuu? Vaihdetaan väriä vai? sitä harjataan. Ei se mihinkään kovetu. Ei se auta se värin vaihtaminen mitään, kun jollainhan se on vaan pakko maalaa. Kyllä mä luulen, että me täällä vedettiin se sun katto. Oh hiljaa nyt hittu enää tähän aikaan jaksa. Tää mitä kovetu. Tämähän on pehmeä kuin vauvan selkä. Pillu. Joo. Onneksi sä osaat editoida näitä juttuja. No niin, missä ne loput on nyt? No siellä pannuhuoneessa. No.
No mä luulen, että sä haluat toisen testikappaleen, eikä että sä sekoitat 3 litraa väriä, että ne kaikki on kun maalattu. nyt nää maalataan. Nyt se innostui, vittu. Ei. Oota, sieltä tulee toinen samanlainen ja pari muutakin vielä. En mä halua nyt täällä koko yötä näitä tehdä. No ite nyt aloit intoilemaan. Niin, mutta ei kun noin pitää sitten ensin hioa ja putsaa. Tehdään nyt nämä mattohommat ja tällaiset turhuudet. Niin joo, en joo. Mikä tääkin on? Häh? Se on sitä kontin lattia lisää. Oh. Sitten tänne syötät siitä. Älä jätä niitä, kun tuot tänne se kassi nyt. No pitkällä. Tota pitää puhaltaa eka. Ei oo pesty tai puhallettu. No nyt sä maali pestä. Jaa, kato kun maalipesuuri. Eihän tässä ole aikaa ollutkaan näitä pestä. Ei tätä voi kyllä tehdä täällä. Lopeta jo. Ihan turhaa oli taas tää. Noniin, harjata. Paha mennä sanoa. Mitä tuolla tapahtuu? En mä tiedä, se jännästi. Just nyt ne on näin ne karvat. Väität sä, että tää väri ei oikeesti haise? Liuotinhan siinä nyt haisee ja se liuotin, kun siitä häipyy, niin se on kuivaa. Kauan tää kuivuu? Joku 4,5 viikkoa kuulemma. Sitten jos ne katot defaan, niin sit pidät vaan ikkunoita auki. Hei, tuleeks niitä nyt lisää vai keskeytetäänkö Siinä on osa valmiin, joo. Mä käyn nyt kusalla. Niin et joo, anna soida vaan. Anna sen soda, anna sen soda. Mitähän nääkin niinku on? Venä, kato tonne. Kato nyt tonne. Mene nyt Kato nyt helvettiin tonne. Siitä. Mä en nyt jaksa olla tässä koko yötä. Kato. Vähän jos vois. Ja sit tonne se puhallukseen. Vittu, ne on kaikki jossain seuraavassa koneessa. Noniin, sinne ne jää kuule se. Tää on nyt maalipesu. Ei toi hyödytä nyt yhtään mitään. Hyödyttää, että sieltä lähtee isoimmat. Mä voin kantaa vittu, kun sä et osaa saatanaan vittu ripuliperse. No, maksu etukäteen, bläät. Tiedätkö kuule poju paljon tää maksaa? Mä oon täältä sunnuntain 10 maalaamassa sun jotain sisäosaa. Tää on tää. Joo, hae nyt se yksi testikappale. No hae nyt ne loputkin. Sitten ollaan. Tää maksaa paljon, kun te ollaan sunnuntai-illalla täällä. Onneksi yrittäjälle ja noita lisiä. Pilkka osuu aina parhaiten, kun se kolahtaa omaan nelikkaassa tänne. Seuraava. Siellä on ne vikat, mitä nyt. No sit vaan levittelemään niitä. No siinähän ne on jo levellään saatana. Tää on aika kova. Meni pilalle. No niin. Pitää ostaa uusi auto. Kokeile vähän kuinka kova. Vittu, että joku kokeilee niitä kuinka kovia ne on vittu. Mä oon aina tykännyt vanhoista autoista, ne on niin pehmeät nää sisustavansa.
Jos sais no ovien yläreunat tosta nyt huomenna mustaksi, niin sit ne voi laittaa jo kiinni. Suojaan, niin ne on aamulla suojattu. Miltähän se näyttäisi, jos ne olisi vaan tollaset koriväris ihan kokonaan, nuo listatkin? No mä en kyllä lähtisi ainakaan noit maalaa mustaksi, jos nyt muut kysyt. Ai vittu, että mua vituttaa, kun koko ajan joku on eri mieltä. Vittu. Ei. Oisit sanonut maalaa mustaksi, niin olisi ollut mulle helppoa. Mä en kyllä lähtisi. Tää on niin hyvä tää väri, että tohon vaan tulee sit se musta reuna siitä tiivisteestä, niin se on hyvän näköinen. Joo, vähän demottaa laittaa siitä. Vähän tuohon vittu liimateippiä. Tätä jääkköteippiä, niin pitäisikö se jättää vaan sit tohon? Se on niinku hyvän näköinen. No niin joo. Mutta pointti on siinä, että tääkin on musta. Koko vitun ikkunalinja on musta, niin. Koska mä haluun koko ikkunalinjan mustaksi. Kaikki. Miksi se sit maalattiin edes nyt tällä ollenkaan? Ettei tuu häivitysrajoja ja se ei ole niin perseestä. Helpompi maalaa kokonaan tohon ja sit mustaksi, jos tarve. Ja nyt mitäs muuta mustaa siinä autossa sit on kuin nuo karmit? Lasit, listat, etu-takapuskurit. Mitkä listat? Tässä menee lista. Ja se on musta. Okei. Mustat kumit. Sheesh. Kattokaiteet on mustat. Kuljettaja on musta. Tosta tulee ihan ruumisauto mieleen tosta, kun siinä on nuo mustat. Se jotenkin pitenee tommoseksi. Niin ja toi kattolinja tippuu ihan vitusti. Näytä nyt. Mikä sul nyt tippuu alaleuka? Toi näyttää paljon matalemmalta, kapeentuolta. Mitä sä sanoit se? Niin, mut kun ei Toi se on oo. pilarit, Toi mitkä näyttää pitää. ihan ruumisautolla. Vitun hieno vittu, tommonen Cleano Whip vittu. Ei muuta kuin hommaat Kun on sinne lowrider, kun olisi vielä pussit, menis vaan vittu. Ja niin, muita tipparikoira. Tipparikoira. Tipsu. Juu, vuoro.